Tuliko sä niinku Hesasta justiin? Joo. Tällä nyt paikalla. Tänne lähtee ihan näiden kovien kanssa. Nyt pitää mennä. Me ihaillaan, tässä on Helsingistä on tullut. Kerro sun nime. Harjula Esa, terve. Joo, terve. Talvi surfista. Tässä on meidän kamat. Osakalustosta on täällä. Suuri osa meillä on etelässä. Ai joo. Sieltä löytyy vielä paljon enemmän. Onko teillä vielä isompi pakettiauto sit niinku varalla? Peravaunu. Karavaani. Tuossa on vanerista tehty ja joo. Nämä. Ja kestää ihan hyvin vaikka. Ihan ollut no joo. Se on sitten niinku jäykistä, että näillä saa kiristettyä myös tuota aurausta. Joo. Täällä on tekniikkaa laitettu. Kyllä. Siis sä oot hitsaustaitoinen kaveri ilmeisesti. Tässä pitää olla, kato sitten näitten muovien kanssa pitää. Että tässä on hiilikuitua. Hiilikuitupohja. Tää on vähän liian vaude. Tää on niinku panssarivaunu. Tää on nyt ensimmäinen versio. Tää on tuota muutaman vuoden vanha. Tää on aivan liian raskasta. Tässä ei, tämän... tää on pommi kestävä. Ja uudemmat on niinku yli puolta kokoontia. Joo. Ne on paljon kevyempiä, kun tää painaa. Mäkihyppysukset. Tuossa on Ville Kanteen sukset tuossa. Ville Kante? Entä nää? Janne Happonen. Janne Happonen lentää seuraavana. Siinäkin on rekasta. Ohjaaja vasta rekasta otettu noin jalkalenkit. Joo. No on kesäkamusta noissa meidän uudemmissa, mitä ollaan tehty. Nää on näitä rotoja oikeastaan tässä. Joo, siinä se tärkein, mutta tässä on tää rikivarasto nyt. Sama kesällä. Ei se niinku, nää on ihan kisakamuja, kun kesällä mennään. Joo joo. Mikä, onko se kesällä formula vai mikä se on? No siis tässä on nyt slalomia ja sitten tuota reiska. Joo. Hyvin. No, no, 12 kuukautta. Sitten voi valita huhtikuussa, että onko etelässä tuota vedessä vai onko, tuleeko tänne. Joo. Sä oot näköjään toiminnan mies. Joo joo. Kyllä, pitää toimia. Tosi viime huhtikuussa oli puolessa välissä silleen, että se oli niinku Puudomijärvellä Espoossa, niin siellä oli se oli semmoinen 20 senttiä vettä siellä jäällä. Se on vähän semmoinen niin puolittainen kesäkauden avaus, kato. Älä. Minä mietin, että, joo, että ja, sinne olisi ollut tuota lyhytävällisen, että sinäkin mennyt. Rehat, mulla on kesken vielä yksi. Tässä on puolitoista viikkoa aikaa, että pitää lähteä Pietariin tässä MM-kisoihin. Tehdään se uusi vehe, että se on semmoinen. Onko siellä on Pietarissa sit paljon harrastajia? Venäjällä on paljon, siis Venäjältä ne tulee ne kovemmat. Joo. Ei ole. Vastaan meillä oli tässä kisat tuolla Espoossa. Ei ole Sotsissa kuitenkaan vielä, niin tää laji. Niin, mutta sehän on just kun se kesäolympialaista meinataan pudottaa, kun siellä on niin paljon tää lajeja, niin tää sinnehän mahtuisi. Joo, tää mahtuisi hyvin. Niin, sitä siirrytäänkin talvilajeksi. You want to walk down. No, tää me ollaan mennyt makkaran paistoon. No Facebookiin sitten. Makkaran, eikö siis kameran. Joo. Makkara. Hei, kysytään, ketkä kaikki haluu olla YouTubessa. Siellä. Siellä. Siis loput ei halua. Makkara haluaa olla tulessa.